Tänään vietettiin taas vähän videoiltaa, että oli Catchmatch ja Antti ja Catchmatchin pojat sitten ja katsottiin vähän kunnon vanhanaikaista toimintaa ja päädyimme katsomaan sitten Van Damme Time Cop. Joo, ja tää on varmaan sulle aika tuttu elokuva. Joo, ohjauksesta vastaa mies nimeltä Peter Hyams. Joo. Ja tästä on semmoinen eräänlainen yhteistyö Van Dammen kanssa lähti, eli Sudden Death oli muun muassa hänen käsialaa ja Enemy Closer, joka on niin kuin Van Dammen näitä viimeisempiä teoksia, niin se on myöskin Peter Hyamsin ohjaama. Joo, ja Peter Hyams, jos en väärin muista, se ensimmäinen ainakin Hollywood-ohjaus oli se Outland, missä on Sean Connery, se avaruusfilmi. Niin, se Alien-klooni. Niin tai siis Alienin maailmaan sijoittu. Niin. Se on muuten hyvä filmi. On. Joo, niin se kannattaa katsoa kyllä. Muistaakseni sieltä oli ilmoitettu, että se tulee niin Arrovilta just ilmoitettiin, että tulee 4K siitä. Joo. Niin, tarvitsisi hommata, mutta anyways, tänään me puhutaan Van Dammesta ja Apasihan on aikaisemmin tehnyt tästä jakson kyllä, mutta nyt keskitytään tähän elokuvaan, eli tosiaan science fiction elokuva, joka perustuu siis sarjakuvaan saman nimiseen. Joo, 92 valmistui sarjakuva ja tämä elokuva valmistui 94, eli 2 vuotta myöhemmin, eli hyvinkin pian sai sitten oman filmointisoinnin siitä, joka kertoo varmaan siitä, että se on ollut jonkinnäköinen hyvässä suosiossa ollut se sarjakuva, muuten mä en näe mitään syytä, että sitä olisi tehty elokuva. Joo. Mike Richardson ja Mark Verheiden on luonut sen sarjakuvan ja siis sehän on, ainakin Mark Verheiden mä muistan siitä Battlestar Galactica, sitä uudesta sarjasta kyllä sitten. Ja tämänhän on muuten tuottanut Universal-yhtiölle sitten Renaissance Pictures, eli se tarkoittaa sitä, että Sam Raimi on yksi tuottajista ollut tässä, kyllä. Ja Sam Raimihan oli tuottamassa myös Van Dammelle sitten Hard Targetia, kyllä. Että tällainen pieni pyörii sitten. Joo. Mutta joo, elokuvassahan sitten Van Damme on siis tämmöinen kyttä, joka saa tiedon siitä, että nyt on perustettu uusi kyttäyksikkö. Ja se kyttäyksikkö on semmoinen Time Cop-yksikkö, jossa sitten, mä en muista mikä sen nimi oli, mutta siis semmoinen poliisin erikoisryhmä, joka valvoo sitten laittomia aikamatkustuksia. Joo, Damme on se yksi kyttä niistä ja sehän alkaa kohtauksella, missä hänen vaimo kuolee. Ja tai itse asiassa se alkaa sillä villilännen alkukohtauksella. Joo, mutta sitten siirryttiin hyvinkin pian niin kuin moderniin aikaan, 94 ja siinä hänen vaimo kuolee ja sitten ollaankin tulevaisuudessa. Tulevaisuuden vuossa 2004. Oliko se 4? 2004. Joo, ja sitten siinä hänen pidätyksen yhteydessä selviää, että tuleva pormestari tai silloinen pormestari, kuvernööri. Senaattori. Niin, senaattori, okei. Niin hän rahoittaa presidenttivaalikampanjansa rahoilla, mitä käydään menneisyydestä varastamassa. Kyllä, joo. Ja sitten siinä Damme on kurkkua myöten kusessa, koska alkaa kuolee näitä aikamatkustuskyttiä alkaa kuolla ja sun muuta. Ja, että Damme on sitten kurkkua myöten kusessa ja sitten aletaan ajassa vähän hyppimään sun muuta. No. Ja sitten hän samalla huomaa tilaisuuden, että hei, mä pystynkin pelastamaan myöskin minun vaimoni. Joo, siis tämähän on siis vähän niin kuin aikamatkustajien elokuva ja siis tämähän on vähän samalla, ottaa ehkä vähän mallia Back to the Future 2, missä mennään niin kuin siihen. Ihan koko ajan mennään ajassa etästä. Niin, mutta tämä on ehkä vähän pettymys siinä mielessä, että sehän ei olla, siis hyvin nopeasti alussa ollaan siinä niin kuin villissä lännessä ja sitten ollaan 20-luvun siellä lama-hommissa, mutta sitten ollaankin niin kuin vuodessa 94, että periaatteessa ei tässä nyt juuri edes matkusteta ajassa. Tiedätkö, että ollaan 2004 ja sitten 94. Että siinä on se 10 vuotta ja ja siis ainoa mikä erottaa vuoden 2004 sitten niin kuin siitä 94 on se, että niin kuin Van Dammella on semmoinen hienon näköinen auto, siis semmoinen, missä ei ole ikkunoita ollenkaan. Niin, ja sitten kaiken näköisiä, elektroniikka-osia siinä päällä, että ei oikeastaan mitään muuta. Teipattuja porkkia. Just näin, että ja tämä nyt ei ole, siis jos mietitään vaikka toi Peter Hyams just sitä Outlandia, mistä puhuttiin, niin tämä ei ole kyllä kauhean mun mielestä hyvin kerro tästä, tai rakenna tämmöistä tulevaisuuden maailmaa, että en tiedä, onko se tietoinen valinta. Onko ne halunnut pitää sen sillä niin jalat maassa, koska halutaan keskittyä tähän actioniin. En tiedä. Kyllä. En mä tiedä. Mutta niin kun, siis actionihan tässä nyt on se tärkeintä ja Van Damme. Niin ja mä tykkään Ron Silver. Ron Silver, joo. Se on kyllä vittu harvinaisen kyrpäkaveri tässä leffassa. Kyllä kuka vittu haluaa tommosen äijän kanssa hengailla. Se on ihan vitun mulkku. Se kohtelee kaikkia ihmisiä, jotka hänen ympärillä on niin vitu huonosti. Ja se on jotenkin, että siis mä en tiedä minkälainen henkilö se on.
se oikeassa elämässä, mutta ainakin jotenkin se leffoissa se oli jotenkin vittumaisen oloinen äijä. Kunnon liero, vittu, eikä se halua missään tekemisissä. Vastenmielinen paskakasa. Ja siis tähän se nimenomaan sopii tosi hyvin kyllä. Ja siis tosiaan tässä on tätä vaalikampanjaa, että sehän hakkaa niinku omia alamaisia. Ja sen myös niinku sit menee tapaan sitten vuodessa 1994 siis nuorempaa itseensä siinä. Ja mun mielestä ehkä leffa hauskin juttu on se, että niinku... Tässä on itse asiassa parikin tuommoista tuplakohtausta. Eli Ron Silver on tuplasti ja Damme on parissakin kohtaa tuplasti. Mun mielestä tässä on se hauskin juttu, se, kun se Ron Silveri, se Senator McComb, niin menee sanoon itselleensä siinä, että joo, pidä tää firma, että se on satana miljardien arvoinen tulevaisuudessa. Ja sitten do me a favor, lay off the fucking candy bars. Ettei tule pötsiä. Joo. Okei. Siis mun täytyy sanoa, että Damme on kyllä mun mielestä vähän jäykkä tässä elokuvassa. On. Ja sitten tää on semmoinen niin suuri Damme-fanikin mä oon. Niin. Ja ei tästä itse asiassa ole hirveä kauan, kun mä tämän viimeksi katoin. Että tämän suurin ongelma on se, että tätä syö ihan joka kerta vitusti aika. Siis ihan vitusti. Siis nämä efektit on... Joo. Siis sanotaan näin, se lavastus, kun oltiin 20-luvulla, mä tykkäsin siitä lavastuksesta, ulkopuolelta näytettiin, mutta kaikki se efektit sun muuta, ne oli tosi halavan näköisiä. Joo, siis se tulevaisuuden maailma, niin kuin mä saat siinä mitään Mielikuvitukseton tulevaisuus. Ja siis ne jopa lukee, niin kuin, okei, sulla on tämmönen älyauto, mikä menee, tämmönen vitu Tesla, mikä on siis semmoinen pienoismalli, tiedätkö sä, niin kuin teippailtu kaikkien hävittäjän osia kiinni. Sit sä silti luot jotain sanomalehteen. Niin. Ei se niinku näytä yhtään, että se olisi niinku tulevaisuudessa. Melkein tohon aikaan alkoi olla jo netti silleen tosi hyvällä mallilla. Mutta entä sitten action? Tässähän on ihan hyviä. Ihan hyvä, sanotaan näin, mutta silti ei tää likimainkaan Dammen parhaimmistoa. Että ei siis niinku, ja se, että... Ehkä siis mä tykkäsin eniten siis siitä, kun siinä ollaan 20-luvulla se, kun se vetää niillä kepeillä sitä yhtään jää turpaan. Ja se on aika alussa, että se on vähän huono. Mutta niin, ja niin, sano vaan. Niin, siellä lopussa sitten, kun ollaan siellä myrsky, on synkkä ja myrskyinen yö ja tapellaan sitten siellä niin kun periaatteessa elokuvan alkukohtauksessa valataan siihen ajassa taaksepäin, niin tapellaan siellä kämpässä. Niin siellä on ihan hyviä tappeluita. Musta se 20-luvulla oli mun mielestä se paras läppä, oli se, kun se tuli se äijä sieltä. Niin. Olen viettänyt Kid Franciscon kanssa 10 erää samassa kehässä. Ihan makaa tajuttamana. Ja Damme sanoi, että joo, mä kattelin Mike Tysonia telkkarista. Jotain tämmöistä. Mutta siis Damme ei ole kyllä mun mielestä kauhean sympaattinen hahmo, eikä myöskään, mä en usko sitä rakkaustarinaa, mikä tässä on. Ei todellakaan, ja sitten musta tuntuu, että Damme on tehnyt tämän saada nyt pois päiväjärjestyksestä tämä elokuva, että muutenkin niin hengetön. Vähän niin kuin tuntuu, että se on vähän niin kuin, tiedätkö, phoned in tää rooli, tiedätkö? Se ei ole semmoinen niin kuin, tiedätkö, hauska Damme, vaan niin kuin, tämmöinen vähän totinen Damme tässä. Näihin ajankohtiin näihin Dammen sekoilut alkoi tosissaan. Siis eikö tullut Street Fighter samana vuonna? Vai tuliko se seuraavana vuonna? About samoihin aikoihin. Onko mulla tässä Street Fighter käden ulottuu? No joo, okei, löytyy. Tässä lukee 95. Eli sama. Ei, tässä lukee 95. Eli seuraava vuosi. 95. Tässä luki 94. Okei. No mutta voidaan aika samoihin aikoihin on tullut sitten. Joo, Damme oli pahimmillaan, sanotaanko noin. Joo, sehän sekoilui hirveästi. Joo, ja Street Fighterin jälkeenhän se soitteli se kuuluisan puhelun sille tuottajalle. Eli hän halusi 20 miljoonaa per elokuva. Ja... Ei kun 30 miljoonaa se halusi. Niin, siis se oli silleen, jotenkin näitä, siis Universalin kanssa ne teki Hard Targetin ja sitten tämän Time Cupin ja sitten ton Sudden Impact. Sudden Death. Sudden Death. Niin, ja siis tää taisi tulla just ennen Sudden Deathia, mutta siis 95 oli Van Dammen vuosi. Niin. Ja sitten Universal tarjosi, että hei, tehdään 3 elokuvaa vielä. Oliko se just, että ne olisi tarjonnut 30 miljoonaa tai jotain, tai 15 miljoonaa? 15 miljoonaa, 5, mutta Damme halusi 30. Niin, että hänen pitää saada about saman verran. Mitä... Jim Carrey. Niin. Ja sitten ne oli sanonut, että no ei me lähetä tähän. Ja sitten Damme on sitten sanonut, että elämänsä pahin virhe. Mieti, kun nämä on kuitenkin studioelokuvia. No onhan tääkin studioelokuva, mutta niin kuin... Mutta kun siltä lähti roolit, niin, siis se ei päässyt enää tekemään
töitä. Siis ainoa mihin se pääsi tekemään oli just jotain honkkarissa. Just näin, että niin kuin, sittenhän alkoi tämä niin Van Dammen honkkariohjauskauden. Tai siis tuli Maximum Riski ja sitten toi Ringolamin kanssa. niin, Siis, ja Knock-Offi tuli. joo. Ja siis se alkoikin olemaan sitten, en mä muista tuliko Knock-Offi edes Suomessa ensin. Ei tullut. Niin. Että se alkoi olemaan sitten Maximum Riskat pääsi tulla. Maximum Risk oli hetken aikaa. Niin. Se oli tyyli joku viikon, mutta sillä... Joo. Mutta anyways, niin kun tästä selvästi alkaa niin tämä Van Dammen luhistuminen sitten kohti suoraan videomarkkinoita, missä se vielä tänäkin päivänä on. Sitten. Ja onhan se nyt vanha mies, että nykyään suoraan streamingiin sitten just, että onko sä katsoa se uusimman se? En oo. Man of Darkness. Niin. En oo kattonut. Saanut IMDb:ssä 3.8, niin mä en tiedä kauheasti innosta. Mutta YouTubesta se löytyy kokonaan ja oikeasti niin kuin maksuttomana, niin mä ajattelin, että jos joku päivä tuossa katsoisi se. Joku tylsä soteinen päivä. Joo, mutta se on, tiedätkö näitä romaniatuotoksia? Joo, se on aina vähän semmoinen ei-laadun tae. Joo, ja sitten sen Kill Em All 2 se teki sitä, se on kuulemma vähän parempi, mutta en ole nähnyt. Joo. Mutta palataan nyt tähän vielä sitten, eli vähän niin kuin loppuun sanot, että tämä on niin kuin se ihan ok elokuva. Tämä on aina ollut ihan ok elokuva, mutta kyllä mä muistan, tämä käytiin silloin Kinolassa kattoon ja kyllä tämä oli vähän sillä niin kuin meh, varsinkin Hard Targetin jälkeen. Sä otat huomaan, mitä se oli tätä aikaisemmat ollut, niin ne oli ihan saatana käsittämättömiä, ne on moderneja, ne on klassikkoja tietyllä tavalla. Mutta okei. Mieti, siis jos verrataan tuohon Nowhere to Runiin, kyllä tämä on parempi. On tää parempi. Nowhere to Run on perhe-elokuva. Niin. Että niinku, eikö tullut niitä Hard Target ja Nowhere Run ja sitten tuli tää jotakuinkin näin. Niin kyllä tää siitä oli niinku ylös niinku askel eteenpäin, mutta ehkä vähän just tällainen pettymys, että tää on kuitenkin tämmöinen science fiction homma ja tällä vähän niinku odottaa vähän niinku tyyli jotain Universal Soldieria, mutta jos verrataan vaikka siihen, niin onhan se ihan vitusti parempi kuin tää Universal Soldier. Ihan vitusti. Siis Universal Soldieri, tiedätkö kun pelkästään Dolppa tekee sille jo 4 tähteä. Koska se on aivan käsittämättömän hulvaton siinä elokuvassa, siis Dolph Lundgren. Joo. Ja sitten vielä sekin, että kun tämä tuli silloin elokuvateattereihin, niin sekin nosti intoita. Oi K-18, ja sitten mentiin katsomaan, ei tässä ollut mitään. Ja, siis tämähän VHS, niin tämä on 58 sekuntia leikattu tämä, että ainakin se, kun se käsi lähtee irti. Ja sitten vissiin kun hakkaa kepeillä on leikattu. Se vähän niin kuin joo, sitä oli ja sitten oli lyhennetty tosi paljon, oli niitä palavia ruumiita, tai ne palavat ihmiset juoksee siinä. Ja sitten varmaan sitä, kun ne potkii maassa ja tällainen, mutta niin kuin, just tällainen, siis verrataan jälleen kerran taas vaikka Universal Soldier ja Hard Target, niin ei toi ole... Ei tässä ole graafista väkivaltaa käytännössä ollenkaan. Paljon paskaakaan kyllä. Niin. Tässä on vaan turpaa vetämistä ja sitten tosiaan se efektillä lähti niin sen käsiin. Niin ei se näyttää paska. Se näytti huonolta suoreuksena. Ja se mikä mulla aina jää mieleen tässä, ei niin hyvässä mielessä on se just niin kuin tää Ron Silver. Mä en tiedä, spoileri tulee tässä, mutta siis lopussa Ron Silverikin se törmää niin kuin nuoruuden minänsä ja sitten se muuttuu, se ihan vitun paska CGI-efekti, se tulee semmoinen limapallo siitä ja se on ihan vitun paskan näköinen. Siinä olisi pitänyt olla semmoinen, tiedätkö vanha kunnon semmoinen Rick Baker-efekti, se on tingi, niin kuin tiedätkö naamat olisi sulautunut yhteen praktikaali ja haljennut keskeltä. No vittu silmä puhjennut. Joo, niin kuin semmoinen Total Recall, niin kuin Schwarzenegger. Joo, ihan vitun huippu. Niin. Kun tässä oli muuten semmoinen kohtaus, missä Damme vähän karjuu menemään. Niin Ron Silver. Come on, help me up. Se pääräjä. Kun siinä oli se siirtyminen, kun siirretään autolla, pitää ajaa sitä tiettyä, muuten sekin oli paluutulevaisuutta, että piti olla se tietty vauhti, kun ajetaan sinne seinään. Ja miksi se vittu pitää ajaa seinään? Niin, ja eikö se voisi olla se joku niinku aukko siinä, jos menee joku pieleen? Niin. Sitä suoraan. Se on aika vitun vaarallista. Ja sitä mä en kanssa tajua, että miten ne tulee takaisin sieltä ajasta, tiedätkö? Että niin kuin miten ne teleporttautuu siihen ajoneuvoon takaisin, että se tulee sieltä. Miten se toimii tää? Niin mutta sitten yhtäkkiä ne tippuu johonkin lammikkoon. Niin. Siis mihin se ajoneuvo jäi? Mä en tiedä, olisikohan se paremmin sen sarjakuvassa selitetty, mutta niin tässä elokuvassa se ei ole mun mielestä kauhean loogisen tuntuinen tämä ajoneuvo tässä, niin kyllä ei sitä yhtään. Mä annan 3 tähteä, solidi 3 tähteä kyllä. Mä annan vähän. Okei. Mä annan 2,5, koska siis oikeasti siis tässä on semmoinen juttu, että ihan joka kerta tästä lähtee 0,1, kun tämän katsoo niin kuin
Ja sitten tämä menee jopa silleen, että mulla alkoi olla vähän silleen, että vittu kun mä oon tämän niin monta kertaa nähnyt, mä tiedän tasan tarkkaan mitä tässä tapahtuu ja mä en tiedä miksi mä tätä katon, kun en mä tämän parissa varsinaisesti edes viihdy. Mutta eikö se kerro jo jotain, että sä oon nähnyt tämän monta kertaa, aina uudestaan. Ja hei, eikös nyt tällä kertaa ensimmäistä kertaa kuitenkin näitä 4K transfer from 35mm original camera negative with Dolby Vision atmosphere ja toi Dolby Vision käsittely, niin kyllähän tää on hyvän näköinen levy. Siis olihan tää, ei siis siitä tää ei jää kiinni. Tää on niinku ongelmaton tässä elokuvassa. Joo. Että toi laatu on taas sitä taattua hyvää, että mä en ole kauhean montaa huonoa 4K:ta nähnyt. Melkein paskimmat löytyy sieltä Cameronin omasta. Ne Cameronin 4K-julkaisut on paskimmat, ne löytyy sieltä. Joo, ei, tää oli hyvä. Tää on Shout Factory ja siis niinku ihan siis hyvällä maulla tehty kyllä ja siis niinku, ja tää on aika hyvin kuvattu elokuva. Tää näyttää hyvältä tää elokuva kautta linjan. Siis hyvin valaistu ja kaikki niinku, ei ollut yhtään niinku sellaisia huonoja otoksia tässä ja tässä on paljon pimeitä kohtauksia ja näitä räjähdyksiä, niin kaikki niinku on sellainen spot on kyllä niinku on niinku hyvin tänään niinku tämmöiset niinku kiintopisteet, nämä hotspotit näkyy tässä kuvassa kyllä tosi hyvin. Kyllä. Täytyy sitten vielä perehtyä näihin massiivisiin ekstramateriaaleihin. Ei mitään. Ei yhtään mitään, mutta niinku. Niin siis se on niinku, tässä on vaan Blu-ray ja 4K ja that's fucking it. Ei, uusi transferi ja that's it. No. Wow. Mutta tulipahan katsottua uudestaan ja 2,5 ja 3 tähteä ja that's it. Ja ei mitään, kertokaa te mitä mieltä te olette. Ja hei, jos te olette lukenut sitä sarjakuvaa, niin kertokaa, miten yksi yhteen se on tämän leffan kanssa. No myös jos joku on ikinä katsonut sitä TV-sarjaa. Niin joo, se olisi hyvä kans tietää. Kerropa meille. Joo, kerro tunnelmia. Joo. Ja seuraavaksi katsottiin sitten Time Cop 2. Mehän alun perin kun lähdettiin tätä videoa tekemään, niin ei ollut mitään tietoa, että tullaan kattoon Time Cop 2. Ja sitten se oli tästä jo tosi kauan aikaa, kun me toi Time Cop 1 nauhoitettiin. Ja nyt sitten kävi onnekkaasti sillä lailla, kun käytiin tuo kun 5 tähden leffa divarissa, niin sieltähän löytyy sitten tämä Time Cop 2, mutta oliko tämä nyt kauhean onnekasta sitten? Kauhean etsinnän jälkeen, että tämä on oikeasti todella yleinen elokuva ja sitten kun sitä oikeasti haluaa löytää, niin sitä ei vittu löytänyt. Se piti ihan kellarista asti. Äijät onkin siellä joku varmaan lähemmäksi puoli tuntia ja sitten tulee ulos sen kanssa sieltä. Sama kaveri, joka tekee niitä Leffadivarin videoita, niin haki se. Kiitos sieltä tosi paljon. Tosi paljon kiitoksia meillä. Nyt oli kova leffa. Eli tänne on ohjannut semmonen äijä kuin Stephen Boyum. Ja tosiaan vuodelta 2003, ja tää on TV-elokuva, Universal Studios TV-tuotantoa kyllä. Ja luonnollisesti niin tämä jatkaa sitten tätä Mark Verheidenin sarjakuvasaagaa sitten, että mä en mitenkään tietoinen, mitä tässä sarjakuvassa tapahtuu, että onko nämä Van Damme-elokuvan tai tämän elokuvan tapahtumat sarjakuvista. Mulla ei mitään tietoa siitä. Että sama homma. Jos siellä joku katsomassa on lukenut joskus näitä, niin ilmoita ihmeessä sitten. No, kun mäkin kuulin vasta ensimmäisen kerran, että Time Cop perustuu sarjakuvaan, oli silloin kun Apassa ja Asialle Van Damme-spessut tuli, missä mä arvostelin kaikki Van Damme-leffat, niin siinä otti vähän asioista selvää, niin selvisi, että tämä on niinku sarjakuvaan perustuva. Mutta tämä tosiaan Time Cop 2 Berlin Decision. Yes. Tässä on Van Dammen korvaa tässä sitten semmoinen äijä kuin Jason Scott Lee ja hänet me muistetaan. Dragon. Kyllä. Eli Bruce Leen elämänkertatarina, niin hän on itse Bruce Lee siinä. Mutta ei ole sukua. Jos joku sitä miettii, niin ei ole. Mulle joskus joku ihan tosissaan väitti, että oli sukua ja ei ole. Onneksi nykyään netti toimii. Niin. Tässä myös nähdään Thomas Ian Griffith, joka varmaankin parhaiten ehkä muistetaan Karate Kid 3:sta. Niin. Ja se on kuitenkin ollut se luonut omaakin aktion uraa sitten, että häneltä muistetaan myös elokuvat, esimerkiksi toi Excessive Force ja sitten toi Cracker Jack ja John Carpenterin Vampires, se oli se päävampyyri oli kanssa. Mutta se on tehnyt jonkin sortista uraa kuitenkin aktion elokuvissa tällä. Ja tässä se on pahiksena sitten. Ja se näyttelee semmoista äijää kuin Brandon Miller sitten. Ja se on semmoisen joku Historical Society Authenticity-järjestön johtaja. Ja alkukohtauksessa me nähdään jännittävä tapahtuma, kun se on Berliinissä vuonna 1940 jossain natsien kekkereissä sitten. Ja sitten se Brandon meinaa tappaa itse Adolf Hitlerin siinä ennen kuin se on
aloittanut edes sotaa. Vai oliko, kyllä se oli varmaan sota alkanut Puolaan siinä vaiheessa sitten. Ja sitten toi saapuu paikalle tämä Ryan Chang siis. Juu, Ryan Chang, jota esittää tämä Jason Scott Lee. Hän on time cop, eli aikakyttä, niin saapuu sitten paikalle ja niin pistää sitten vähän pataan tätä tyyppiä. Ja tässä samassa yhteydessä sitten tämä Ryan Changin vaimo sitten kuolee. Ei Ryan Changin, vaan siis tämän Brandon Millerin vaimo. Brandon Millerin vaimo kuolee, joo, aivan. Joo, ja tästähän sitten niin kuin alkaa tämmöinen koston kierros. Siis kostotarinahan tämä on. Eli siis tämä Brandon Milleri yrittää kostaa tälle Ryan Changille silleen, että vedetään koko suku kylmäksi. Joo, eli mä en tiedä, tämä on tosi niinku, tää pomppii niinku ihan sikana tää aika. Tässä on enemmän time warpia kuin tuossa ensimmäisessä elokuvassa. Ensimmäisen puolen tunnin aikana. Joo, että siis ensin Jason Miller, tai Brandon Miller karkaa sieltä vankilasta, joku sen apurit auttaa sitä. Tää yrittää mennä ajassa taaksepäin estäässä. Ja sitten ne yhtäkkiä alkaa häviää näitä Time Cop poliisilaitoksen henkilökohtaa, koska jostain syystä tämä Brandon Miller sitten päätti aloittaa niistä muista, eikä sitten niinku tästä Jason Scott Lee-hahmosta sitten. Ja sitten se menee ympäri aikaa, niinku, vittu, se menee 20-luvulle ja Villiin Joo, siis iso äidin yrittää pistää kylmäksi 88 vuonna, 1888 vuonna, että niin kauas aikaa mennään tossa. Joo, ja sitten kun se ei onnistu siinä, niin se siirtyy vielä ilmeisesti vuoteen 1988, jokin diskoon. Joo, se siis vittu, tää on sekava, mutta siis tavallaan tää on tää on niin sekava, että tää on jo hauska. Okei, jos mietitään vaikka Back to the Future tai jotain Terminaattoria, niin oikeasti hyviä aikamatkustuselokuvia, sä alat miettiä sitä, että okei, tästä tulee vähän niin kuin juonenaukkoja tällainen. Tässä ei todellakaan kannata alkaa pysähtyä mihinkään ja alkaa miettiä, tässä ei ole mitään järkeä. Ei tässä ole. Tämä on oikeasti niinku no sanotaanko näin, että tämä on ainakin eräänlainen Universal Studion mainos. Mä oon ihan varma, että se on Universal Studio siellä huvipuistossa niin sanotusti kuvattu, että siinä on näytetty jokainen lavaste saatana laitettu jollain tavalla niin aikamatkustusjuttuun. Tässä 6 vai 7 eri aikakaudella pyöritään. Tässä niin vedetään koko ajan ympäri ämpäri. Niin Joo. Siis, no okei, toiminta. Kyllä tässä oli. Joo. Mutta siis enimmäkseen siinä, missä kun toi ensimmäisessähän on vähän ammuskelua tällä. Tässä oli pääasiassa hakkaamista. Nämä niin tappeluita oli siinä ja pari ihan ok. Oli. Mutta ei mitään tiedätkö. Tää on aika pliisu. Niin. Ja se ei tässä mitään vitu persoonallisuutta. Jos sä mietit vaikka Time Cop 1, mikä nyt ei ole mikään maailman erikoisin elokuva sekään, niin sä mietit, että mulle tuli yhtäkkiä mieleen, muistaakseni ne 2 äijää, mikä on siellä lopussa siellä talossa. Niin, 2 korstaa. Niin. No, mä muistan heti minkä näköisiä ne on. Mä en muista tästä yhtään mitään. Ehkä Thomas Ian Griffith, että sillä on blondikiukset. Ja siis tää näyttää tää näyttää ihan TV-elokuva. No siis tää on TV-elokuva ja me just Villen kanssa tuossa pohdittiin, että tämä täytyy olla 2-osainen pilottijakso, mikä siis, koska tämä oli se täydellisen pituinen vielä, kyllä. Siis silleen, että se olisi sopinut 2 jaksoon. Just nämä 2000-luvun alun TV-sarjat, niin 2 osaan sen olisi voinut paketoida. Joo, ja siis uskokaa tai älkää, tämä pituus oli 74 minuuttia 30 sekuntia silloin, kun lopputekstit alkoi. Kyllä. Ja ne meni ihan vitu hitaasti lopputekstit. Se on epätoivoisesti yritetty saada se, että vähän melkein 80 minuuttia tällä. Hei, mä en valittanut, että se alkoi niin nopeasti ne lopputekstit. Niin, ja toi oli niinku siis, etenkin se loppu, mä en nyt sen kummemmin ala tätä vaan, mutta siis varmaan jokainen hahmo, joka näkyy siellä poliisilaitoksella, sai oman pienen ruutuaikansa siinä. Eli se alleviivaa vielä sitä, että tämä on aivan varmasti ollut pilottijakso. Joo, ja se niin vähän niin kuin petaa seuraavaa jaksoa, että nyt on tämä systeemi on palautettu mutta nyt on uusi hälytys tulee ja se päättyy, se alkaa se ääni tulee. Joo, ja tässä on jotenkin uudistettu tämä aikamatkustusjuttu. Itse asiassa täällä takakannessa on ihan paska, tässä on tommonen tää samanlainen kolmio
mikä oli siinä. Ei siinä ollut tämmöistä laitetta. Siinä mentiin perselteen istuun semmoisen jokin koppiin. Ja autolla tarpeeksi lujaa, niin mentiin seinästä läpi. niin siis ykkösessä, mutta ei tässä semmoista Ei ollut, tässä se meni palasiksi. Niin, siis istuttiin vaan siinä niin kuin kopissa ja se lähti. Ja sit paino kellosta se lähti. Niin, ja mikäs se juttu, kun se tuli epämuodostuneena takaisin? Ja kun se oli siellä vankilassa sen yhden niin kuin aikakytän, niin pistänyt sen niin kuin silleen, että sinne se eksyi niinku muita molekyylejä mukaan, niin siitä tuli semmoinen epämuodostunut niinku vatsasta kasvanut joku mini-kyttä ulos siellä. Niinku. Kaksi äijää niinku yhdistynyt samaksi. Niin, mä en oikein tiedä, että oliko se tarkoitus niinku olla joku niinku, tiedätkö, istutus seuraava. Että tää on niinku riskitekijä, mutta ei sitä mun mielestä mainittu. Niin ei sitten tartuttu tuohon aiheeseen ollenkaan. Ja tuossa oli vielä sillä lailla, kun tää satanan Jason Scott Miller, tai Jason Scott Lee, niin hyppäsi samaan siihen aikavarppiin kuin tää, missä tää satana äijä on, Thomas Ian Griffith, niin ne niinku yhdessä meni samalla kertaa, niin mä aloittaisin, että tässä kohtaa niinku se ihmiset niinku yhdistyy tällä, koska sekin edellinen raato, se tuli sieltä sellainen niinku aikavarppi. Mutta ei tässä se vaan lensi sen tynnyrin taakse sitten ja ne oli samassa ajassa ja sitten ne oli villissä lännessä ja siellä se alkoi heti ammustelemaan sen jälkeen. Joo. Mut siis se mitä täytyy sanoa, että oli tosi epälooginen elokuva ja tämä oli semmoinen niin paljon aukkoa täynnä, että se olisi ansainnut nimenomaan TV-sarjan, se olisi selitellyt nämä asiat, mutta kun ei. Tämä oli vaan, siis tämä oli niin vitun sekava leffa, että jos sä tämän kyydissä pysyt, niin se on jo eräänlainen hihimä. Olisitko sä katsonut tämmöisen TV-sarjan? Tämä tuli 2000-luvun silloin alkupuolella, niin no en mä olisi. Siihen aikaan mun mielestä tuli se Martian Law-sarja, missä oli Sammo Hum. Eli sitä mä katoin, että se olisi riittänyt mulle kamppailuun. Eikö siihen tullut jo Sopranos? Joo, ja sitten taisi tulla Kylmät ringit ja tällaiset. Ne on parempi. Joo, vairit sun muuta. Se on muuten myös hyvä videon aihe. Siis leffat, mistä on tehty TV-sarja, mitä et ikinä varmasti kuullut. Niin. Koska noita on kaikkea. Starmanista on sarja ja mitä kaikkea on tommosia kummallisia sarjoja on tehty kyllä. Niin, ja se Mission Impossible on taas niin kuin sarjasta tehty elokuva. Niin. Eli tämmöisiä on. Joo, mutta tämmöisiä alkaa miettiä, kun tosiaan puhuu Time Cop 2, koska tää oli tosi paska filmi. Kyllä tässä nyt pari kertaa sai naurut, mutta vittu, siinä on kyllä tosi laiha lohtu. Ihan selkeätä paskasaavikamaa kyllä. Niin, ja sitten niin kuin syötetty kansalle, tiedätkö, sen ajan pop-ilmiöitä, esimerkiksi musiikki oli suoraan niin kuin. Siis, tää on just tätä vitun prodigytä. Joo. Piripolkkaa. Niin, prodigy-henkistä piripolkkaa. Ja sitten nu-metallia. Joo. Se lopputappelu. Joo, siinä oli hyvä se yksi kohta, kun se siirtyi sinne johonkin vankilaiseen. Siinä vähän niinku musiikki alkoi entelee. Siellä sä et tiedä, kohta alkaa. Vittu. Ja kun oikeasti se oli jo ongelmaksi saakka silloin 2000-luvun alussa. Joka filmiin piti tunkea sitä ja Bladeista se lähti missä. Bladeissa taisi olla ja sitten toi, ja etenkin Jet Lin leffat, mikä oli niin 2000-luvun ja viiva 2010, niin että Jet Li oli isosti mukana tommosesta. Sehän teki myös semmoisen erään aikamatkustuselokuvan nimeltä One. Mä en sitä varmaan ikinä näkköä, mutta sehän on tosi hyvä idea. Niin, kun mä aloin miettiä, että se olisi voinut olla vaikka Time Cop 3. Jet Lin oma näkemys siitä. Joo, en mä vittu oikeasti niin, mutta kato. En mä tiedä, 1,5 tähän. No mulle tulee se 1,5 kanssa. Tää on semmonen, tää unohtuu aikaan. Mutta toisaalta taas tulipahan nähtyä. Kun näitä on niinku tämmöisiä erikoisia jatkoosia, muun muassa niinku Hard Target 2. Niin. Ja se oli oikeasti hyvä taas, koska siinä oli taas tää Atkinson. Scott Adkins. Joo. Kyllä, ei sitä varmaan ole enää enempää sanottavaa. Että Time Capit oli siinä taputeltu. Aika kyttiä on kyllä ja ei, toi on kyllä... toi on kyllä paskasaavi matsku. toi oli kyllä niin paskasaavi matskua, mutta hei, kerro, sä nähnyt tuota 2 ja onko sä 1 fani, niin meitä kiinnostaa kuulla, se on kommentti. Seuraavaan videoon sitten! Ei mitään.